Eilen julkaistiin Yhdysvaltain inflaatioluvut helmikuulta ja näiden lukujen pehmeys sai markkinat sekä osakepuolella että kryptovaluutoissa todella rajuun nousuun. Ja käydään tällä videolla lyhyesti läpi noin lukemat ja mitä nämä meinaa muun muassa Fedin tuleville koron nostoille. Muistutan tähän alkuun, että jos haluat tukea tätä kanavaa, niin se voi tehdä painamalla tykkäysnapin pohja ja kanavan tilaukseen sekä tietenkin kurkaamalla descriptionista yhteistyölinkit. Mutta tiistaina julkaistut inflaatioluvut oli aika lailla odotuksien mukaisia. Headline-lukema oli 6 prosenttia tai 0,4 prosenttia kuukausitasolla, ja tämä oli täsmälleen se, mitä odotettiin. Mutta sitten taas core, eli tämä pohjainflaatio, oli 0,5 prosenttia kuukausitasolla tai 5,5 prosenttia vuoden takaisen verrattuna. Ja tässä tuli pieni missaus, nimittäin tuo kuukausitason lukema odotuksissa oli 0,4 prosenttia, ja nyt saatiin 0,5 prosenttia. Ja joku voisi kuvitella, että toi 0,1 prosenttia nyt ei ole kauhean iso homma, mutta jos tän laskee vuositasolle jaettuna, niin 0,1 prosenttia tuo kuitenkin 1,2 prosenttia lisää siihen inflaation lukemaan. Ja nyt kun täältä taivaat kuuluu lentokoneen ääniä, niin se on juurikin yksi niistä, mikä nosti tätä inflaation lukua tässä kuussa, nimittäin Transportation Services oli helmikuussa peräti 1,1 prosentin nousussa, ja tää oli viime kuustakin kovaa nousua, kun oli 0,9 prosenttia, ja tämä on ehdottomasti sellainen, missä nyt toivottaisiin, vähän toputeltaisiin niitä hintoja alaspäin, mutta on lisäksi hintojen nousu oli vieläkin aika laajaa. Hyvä uutinen näistä hintojen noususta on kuitenkin se, että shelterille asuminen on iso osa vieläkin näistä nousuista. Ja niin kuin me tiedetään, niin tässä sitä hinnan laskua pitäisi jo pian alkaa näkymään, se tulee viiveellä. Mutta huono puoli on se, että palveluiden pohjainflaatio, mistä otetaan tämä asuminen pois, niin oli rajussa nousussa helmikuussa. Ja toi palveluiden inflaation tuoma boosti on nyt todellakin semmoinen, mitä me ei tällä hetkellä kaivata. Me haluttaisiin, että kaiken hinta tulisi alaspäin. Ei silleen, että tavaroiden hinta tulee alaspäin, mutta palveluiden hintoja nostetaan samalla. Mutta koska nämä lukemat oli niin lähellä odotuksia, ja varsinkin toi headline-luku oli täysin odotuksissa, niin markkina tosiaan lähti todella kovaan nousuun näistä lukemista. Ja nyt kun me ollaan saatu sekä tämä inflaatioluku, että viime viikolla niitä työllisyyslukuja, ja me ollaan tästä pankkikriisistä ehkä jo selvitty ainakin jollain tavalla ei nahoen, niin nyt me voidaan kurkata siitä, että mitä markkina odottaa Fediltä. No tällä hetkellä 79 prosentin varmuudella Fed tulee tekemään 0,25 prosenttia yksikön noston ensi viikolla kokouksessaan. Ja tämä on juuri se, mitä odotettiin muutamia viikkoja sitten. Jos tätä asiaa olisi katsonut viime viikon alkuviikosta, niin markkina odotti, että tulee 0,5 prosentin nostoja. Ja sitten loppuviikosta ja viikonloppuna panikointi oli sen verran suurta, että jotkin tahot odottivat jopa korkojen leikkauksia tai vähintäänkin korkojen nostojen pysäytyksen. Mutta tällä hetkellä tämä inflaatio ei kuitenkaan antanut vielä niin hyvää lukemaa, että me voitaisiin odottaa korkojen pysäyttymistä tässä kohtaa. Mutta voi hyvin olla että tämän kokouksen jälkeen uusia koronnostoja ei saada, ja tämä on se, mitä markkina tällä hetkellä odottaa. Nimittäin niin kutsuttu terminal rate, eli siis se, mihin nämä koronnostot tulee lopulta päättymään, niin se on myös heitellyt tässä viimeisen parin viikon aikana ylös, alas, ylös, alas. Ja tällä hetkellä se on alle 5 prosentissa, mikä meinaa sitä, että tämä 1,0,25 prosenttiyksikön nosto veisi meidät siihen terminal rateen, mitä markkina tällä hetkellä odottaa. Kiinnostavaa nähdä, että miten markkina nyt tämän loppuviikon oikein elelee, kun ensin maanantaina ei oikein tiedetty, mihin suuntaan mennä ja tiistaina inflaatiolukujen saattelemana sit vedettiin kunnolla ylöspäin, mutta nyt joudutaan hetki olemaan hieman epävarmoissa tilanteissa sen takia, että ei tiedetä millaisen päätöksen se Fed ensi viikolla tekee, vaikka todennäköisesti se tulee olemaan tää 0,25 prosenttiyksikön nosto, mutta sitten toinen on myös se, että mitä Fed tulee siellä kokouksessa kertomaan. Jos Fed on sitä mieltä, että tarvii vieläkin jatkaa niin paljon nostoja, että se inflaatio saadaan siitä kahteen prosenttiin, että tullaan saamaan useita koronnostoja lisää, niin voi hyvin olla, että Fed pistää markkinaa taas uudestaan laskuun. Mutta kiinnostavaa on nähdä, että onko tämä pankkikriisin kehkeytyminen nyt saanut Powellin puheet pehmeytymään ja just, että millaista keskustelua me saadaan sieltä ensi viikon Fedin kokouksesta. Mutta lyhyesti sanottuna tämä inflaatio ei todellakaan ollut mikään katastrofi, mutta ei tämä toisaalta ollut myöskään niin hyvä, että voitaisiin ensi viikolla odotella vielä nostojen päättymistä. Mutta sellainen lyhyt päivitys tästä aiheesta. Jos sä et ole vielä perillä viikonlopun tapahtumista, niin kurkkaa mun videot tuosta kriisistä tuosta soittolistasta. Pistä ihmeessä alta tykkäysnappi pohjaan ja kanavatilaukseen ja me nähdään ensi videossa tyypit.